Tero Hyppölä, ultrajuoksija. Lähin paras saavutus tuossa on MM-kisoista 24 tunnin juoksusta 17 sijaa ja 244,5 kilometriä. Joo, polkujuoksujana nyt kovasti kasvanut laji ja kilpailuja järjestetään paljon ja väkimäärä kasvaa nopeasti. Ja se on semmoinen hyvä vaihtelu tasamaan tallaamiseen, että on mielekästä ja teknistä, vaatii voimaa. Ei tarvitse niin paljon sekuntia vastaan taistella, että aika usein kaikki maalitulleet on voittajia. Itseensä vastaan taistelua ja sopii eri kuntoisille ja eri pituisia matkoja. Et nyt on näitä ultramatkojakin tullut mukaan niin satoja, tai sanotaan 100-200 kilometriä. Suuria nousuja haetaan niille ja vaativia reittejä. Sitten on helpompia reittejä, joista sitten tykkää semmoiset, jotka ei ole niin teknisiä juoksijoita. Vuokatin polkujuoksukilpailu niin on todella vaativa reitiltään. Etenkin loppuosa on semmoinen, että siinä kilometripaadit on hitaita ja varsinkin väsyneillä jaloilla kun tullaan, niin kannattaa olla tarkkana. Muuten se reitti on semmoista kohtuullisen juostavaa, mutta lopussa viimeiset 10 kilometriä on semmoisia, että pitää alamäissä varoa ja ylämäissä menee kävelyksi, pakostikin on niin jyrkkää. Hieno reitti, hienot maisemat. Maisemia ei aina pysty katselemaan, että pitäisi melkein pysähtyä ekailun naamalle. No, ultrajuoksussa ravinto on todella tärkeä, koska siinä kaikkea ei voi tankata etukäteen. Et myös kilpailun aikana pitää tankata. Ja maha on niin todella stressissä silloin, kun mennään pitkiä matkoja. Ja sen takia pitää valita ruoka sillä tavalla ja juomat sillä tavalla, että ne imeytyy. Niistä saa riittävästi energiaa. Ja mulla on toiminut semmoinen setti, että maltodextriini, sitten jonkun verran jotain patukoita ja banaania saattaa olla mukana. Ja suolaa menee paljon kanssa. Uskon, että tämä Vuokatin kilpailu tulee kasvamaan aika rajusti. Että yleensä nämä on semmoisia polkujuoksut, että lähdetään ensin jollain muutamalla 10 henkilöllä liikkeelle ja sitten niitä tulee muutama 100 ja sitten joudutaan rajoittamaan osanottoa 1000. Että silleen niillä on käynyt monesti.